Nyt on aika part 2 roadtrip ympäri Etelä-Japanin on alkanut. Vähän totuteltu ajamaan vasemman puolella. Ei siinä mennyt pari minuuttia. Ensimmäiset isommat pysäkit vaan edesmeneviä autoja, niin kaikki on hyvin. Ja sitten kun mulla on erittäin hyvä kartturi tossa pelkääjän paikalla, jatketaan matka kohti Hiroshimaa ja palataan siellä. Meille tuli pieniä mutkia matkaa, kun me oltais haluttu käydä Hiroshima siellä atomipommi World War II museossa. Mut tuli sen verran kova kiire, sit kun tänne piti vielä ajaa sen jälkeen, niin mennään vasta huomenna sit käymään siellä. Mut tosiaan tää yö ollaan tuolla Miyajiman saarella. Tuossa on toi punainen portti, niin meidän majoitus pitäisi olla ihan sen takana. Ja tuolla pilvien takan Mount Misen, mihin meinattiin huomenna aamulla vetää semmonen about tunnin haikki. Cafe Lente, täältä löytyy meidän Airbnb. Hetkinen koodissa pitää skipaa. Yritän vähän jalkoisin. Eli kahvila on meidän käytössä, aika kova luotto kaverilla. Tätä terassia saadaan käyttää. Tuolla on toi punainen. Palataan siihen, heitetään Kamille. It's all ours, baby. Meillä on vesikone. Tuolla on WC. Täällä on meidän makuuhuone. Tässä näkyy vähän meidän naapurustoa ja meidän paikalliset peurat. Ja sitten täällä oli meidän keittiö mielestäni, tai ruokailuhuone. Perinteinen japanilainen. Ja tuolla näkyykin toi gate. Ja meillä menee tämmönen pieni joki tässä meidän alapuolella. Aika upeat. Mikä fiilis? Meillä on testissä tänään paikallinen Amber Ale. Tosi hyvä, pehmeä. Jep, tosi ihan sairaan hyvä. Vilkku tietää, vähän vois verrata siihen panimoon, missä me käytiin siellä Ahvenanmaalla. Vähän samanlainen kuin se tumma lager, mikä löytyy siitä mun saaristovideosta, jos jotain oikeasti kiinnostaa niin paljon. Mut joo, Miyajima saari, missä me vietetään nyt yksi yö, vaikuttaa aikamoiselta paratiisilta. Ja meidän paikka on käytännössä, niin kuin viimeisen videosta näkyy, että lähimpään sitä porttiin, mitä monet ihmiset tänne tulee sit ihan katsomaan. En tiedä miksi hiljasta. Tää on vähän sama kuin Narassa. Eli tässä on paljon turisteista tulee päiväretkelle tänne ja lähtee sit takas Hiroshimaan tai mihin tahansa mistä tulikaan. Mutta ei me. Sieltä ne vaan tulee. Niin kuin kolikot pelikoneesta. Kamille löysi heti kun tultiin syömään, niin mielenkiintoista faktaa Miyajima saaresta. Vaikka Japanissa on ollut, mä oon kehunut tää ruokaa, niin kyllä mulla silti on aina ikävä makkaraa. Näillä on sen verran hyvät sinapit, niin ehkä se sallittakoon, mutta seuraava annos mikä tulee, niin se on vähän paikallisempaa. Siellä on vähän paikallisia oystereja ja deep fried. Onko se deep fried oysters kans? Joo. Ja mulla on vähän deep fried oysters ja kalaa. Miten piirakka arvioi täydellistä meren elävää ruokaa Miyajima Islandilta? 6,9 kautta. Ja pakko myöntää, että tämä nyt ei ollut mikään herkullisin ateria verraten niihin kaikkiin aterioihin, mitä me ollaan syödy täällä. Mutta ehkä se johtuu vähän siitä, että
Mä itse asiassa tiedä missä kohtaa. No niin, nyt ollaan meidän takapihalla. On muuten upein Airbnb, missä on koskaan ollut. Lämmöt päälle. Peurat on herännyt. Okei. Kello on 6:20 aamulla. Me meinattiin nyt lähteä haikkaamaan tonne Mount Missenille. Ei. Täällä oli vartija vastas. Jep. Eilisen sateet tulee näköjään alas vuorelta, mutta on siellä pakko joku järvi tai jotain, koska sieltä tulee monesteri-paikkaa. Siinäkin on pieni shrine, mihin on jätetty jonkun verran jenei. Nyt me ymmärtää, miksi tän difficulty oli difficult. Tää on ihan pelkkää nousua. Mä lisäsin tän yhden vesiputouksen mun päähän. Täällä on villiapinoi. Tuolla näkyy. Wow. Okay, more photos. It's really comfortable, Macy. Now they're making weird fucking noises. Niin muakin. Me nähtiin äsken joku mäyrä tai ahma. Ihan siinä polun vieressä. Lähettiin juoksu ihan vitus karkuun. Mua ihan vitu loppuu. Ei tää ollut värttiä. Please ei enää nousua. Eikä please nää opinoi. Tai mäyriä tai mitään vitun peurojakaan. Ei syöty aamupalaa. Joo, on se tää. Ai tää on se. Joo. Hey, be careful. Be careful. Noniin. Siellä näkyy Hiroshima oletettavasti. Joo. Come here. I don't want to get so close to the edge. Also, I'm like so ugly right now. No, you're not. Look at my going-off. Siis mä oon ihan märkä. Due to circumstances, mikä on useat villieläimet ja Google Mapsin toimimattomuus sekä meikäläisen paskakunto. Me lähdetään nyt takas alas vähän ennen aikoja. Päästiin aika lähellä huippua, toimista äsken kuvasin. Nyt otetaan sit 17 000 askelta alas ja pelätään, että se saakelin mäyrä tai ahma tai mikä ihme eläin olikaan, opossumi, on taas reitillä odottaa meitä apinoitten kanssa. Mut toivotaan, että me nyt päästään turvallisesti alas. Onko noin niitä apinoita ääniä? Yeah, let's just talk super loud right Joo. No niin, meillä tuolla oli taas edessä apinoita hyppimässä puusta toiseen, niin now. Watch out, this might be... nyt vähän puhutaan kovaa äänisesti. Onko se...
I saw one on Oliko the se trail. trailerilla? Oliko se oikeesti? Yeah. Älä pelottele. La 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 la. Täältä tulee ihmisapinoita. Ne haistaa mun pelo. Ei. Pitääkö me ottaa joku kivi oikeesti? Toi on peura. Peura, me tullaan täältä nyt. Joo. They're like Kuuntele. all around us. Niin onkin. We can't fucking see them. Jep. Siis täällä kuulee, kun noissa puissa hyppii niinku. Ja näkyy kun heiluu. Mä en halua siirtää kameraa mihinkään suuntaan, jos ne ei tykkää, niitä kuvataan. Lehti tippu päällä. Ai vittu, tuolla on ihan jäätävän kokoisia apinoja. Apua. Mitä me tehdään? Hei. Okei. Joo, se kääntyy ja kattoo meitä. Please apina, meni sinne vittuun. Kipessin puuhun. Niin mäkin siis, ja oikeesti mä oikeesti pelottaa ihan vittuus tällä hetkellä. Mulla on ihan niinku kananlihat koko iho. Se on tuon kiven takan tuossa. Me tullaan se on tuolla, okei, ehkä ne pelkää miten enemmän kun me pelätään niitä. Ne on punaperspavioja, niin älkää please murisko tai mitään, koska sit mä paskon housua. Joo, mä luulen, että pahin kohta saattoi mennä ohi. Mun jalat niinku kirjaimellisesti tärisee. Semmoiset niinku spagettialat, tiedätkö? Hohoho. On se aika hienoa nähdäkin tommosia villiapinoja, mutta on se aika vittun kuumottavaa. Punaperspavian ei sysimetsä täynnä. Nyt saatiin haikki suoritettua. Siihen tuli joku irlantilaisporukka siihen meidän jälkeen, kun me oltiin tuossa alhaalla. Mä tietysti heti varoittelin apinoista ja niillä oli siinä ryhmässä joku, ketä kammoksu kanssa apinoi, niin olisi kiva tietää, miten heidän retki ylös sit menee. Joo, se eläin, mikä me nähtiin, niin oli tanuki, elikkäs White Raccoon Dog. Ton näköinen pallero. Meillä on aamupalat, aika serene maisemat. Toki pitää katsoa muita turisteja vähän vihaisen ilmeen kanssa. Luuserit. Joen toisaalta puolella. Miyajima jäänyt taakse. Luultavasti upeimpan paikan, missä on koskaan viettänyt aikaa. Iso suositus, jos koskaan olet jostain syystä Hiroshiman lähellä. Ja jää yöksi sinne, koska nyt kun me lähdettiin kello on 10.20, niin se on ihan täynnä turisteja. Meillä oli eilen, niin kuin videoista näkyi, niin melkeinpä tyhjä saari. Sitten mennään opiskelemaan vähän historiaa. Tää on World War II Peace Memorial. Liittyneen varmaan aika pitkälti Hiroshimaan tulleeseen atomipommiin vuonna 1945. Oli kyllä erittäin hyvä museo, iso suositus, hyvää informaatio pakattu hienosti visuaalisesti ja ei sillä, että sitä on liikaa. Semmoinen perusmuseo on ehkä välillä vähän raskas, mutta tää ei ollut ihan liian raskas. Tuolla näkyy Dome, ei Dome. Tää ei ole hirveän kaukan siitä ihan pommin hypoepicentteristä. Se on jätetty siihen tommoseksi muistomerkiksi. Haluaisitko kertoa, mihin me ollaan matkalla? Beppuun, joo. Nyt me ollaan matkalla Beppuun. Beppu on tunnettu etenkin kuumista lähteistä, koska siellä on vulkaanista aktiviteettia, eli tulivuoria. Mä luulen, että me palataan seuraavan kerran kameran pariin Bepussa.
Ollaan saavuttu Peppuun vähän reilu 4 tunnin ajomatkan jälkeen. Tässä on meidän majoitus tälle yölle. Ei tässä paljon muuta oikeastaan ole. Meillä on ihan kivat näkymät täältä. Et se on ihan positiivinen. Täältä näyttää Beppu. Tässä hotellissa hienoa on se, että tässä on, näillä on pari omaa hot spring kylpylää onseni. Mut ikävä kyllä neihin ei saa mennä naiset ja miehet samaan aikaan, koska se olisi epäsoveliasta. Looking good. Siitä on 6 vuotta, kun olen viimeksi käynyt onsenissa. Can't wait. Ja Camillen ensimmäinen. Okei, Kamiru. How's your first onsen experience? It was good. It was very relaxing, especially after all the driving today. It felt really nice. Yeah, I heard you had some nice old ladies helping Yeah, you. I wasn't sure on onsen etiquette. For example, I wasn't sure if I was supposed to go in there naked or with a swimsuit. So I just went in and there were some old ladies there and I was like, swimsuit? And they were like, no. And then they like took me by the hand, literally made me wash my hair and they made me do everything correctly. And then they like took me by the hand to the onsens and they were like, and I was like, arigato. Jälleen kerran teidän ei tarvitse tulla Japaniin, koska te saitte kokea tämän onsenin meidän kanssa. Joka näyttää mun kädet hienolta isolta. Mä en oikein voinut viedä kameraa tonne, koska sattuneesta syystä. Niin ehkä tuolla video 3 näkyy sit paremmin vähän noita natural onseneja, mitä tuolla luonnossa Hokkaidossa sit on. Niin cute. Lavastettu teeseremonia. Did you introduce this to the viewers? Camille on etsinyt kaikennäköisiä erilaisia KitKatteja, niin tässä on nyt yksi niistä. Tää oli Purple Sweet Potato. Ja sitten meillä oli sen lisäksi vielä wasabin makuinen KitKat ja Mount Fuji. niin blueberry cheesecake, joo. Nyt on saavuttu syvälle Bepun keskustaan. Me näettiin jotain paikallisia oluita ja vähän dinneriä. Kattokaa tätä taivasta. Niillä on täällä kuuma lähde. Oli kuuma. Lämpöstä. No niin, mennään kokeilemaan vähän paikallisia oluita. Niillä oli aika mielenkiintoisen näköistä settiä täällä. Build Your Own, Lapis Blue, Bengala Red, Oni IPA, Familia Michelada. Michelada. Ja mun juomat. It's more bubbly and give it like Mexican can sometimes be a little thicker. Like Okay. Seltzer. Haluatko maistaa? Tosi hyvä seltzer. Tämmöisiä seltzereitä tarvitaan Suomeen, missä on oikeasti jotain makua. Red Ale. Red IPA. that was really nice kevyt flavor. Mä oon rakastunut ihan täysin näihin Red juomiin. Oni IPA. Yeah. Eernan suosikki. Kattokaa kenen viikset täällä kaverilla. Tässä on vähän Beppun Market Streetiä. Kuten saattaa huomata, niin ei ole ihan samanlaista turistirysää kuin mitä esimerkiksi Osakan vastaavilla markettikaduilla. Mut joo, eipähän teidän rakkaiden katsojien
tarvitse tulla Peppuun enää. Mihin mä olen taas sitten nyt saanut? Täytyy kokata oma ruoka. Savua silmiin, saatana. Syötiin ne ekat. Mä en edes muista mitä ne oli. Oli muuten niin saakeli hyvin grillattu ja siitä kiitos maestrolle, Master Chef. Mut nyt on toiset chili valkosipulille höystetyt lihakimpaleet tässä taas paistamassa ja Camille odottaa nälkäisenä. Kello 10.30. Mä käyn katsoas vielä onsenit. Se on auki puoleen yhdessä saakka. Katsotaan jos mä sais vietyä kameran, niin sais vähän näytettyä. Ja tämmönen on ulkopaikka. Privaatti onseni tänään. Mennään sinne nautiskelemaan. 41,5 astetta. Tärmänä liikkumista tuskallisemmalla. Peppu tuli nähtyä. Aika kiva mesta. Ehdottomasti iso suositus hotellit tai Airbnb bookingista. Tosi halpaa. Toki tänne on aikamoinen matka, mutta bullet trainilla pääsee kätevästi muutamassa tunnissa. Mä luulen, että palataan huomenna, kun me käydään vielä ennen lähtöä Matsuyamaan katsomassa Hells of Beppu, mitkä on semmosia äärimmäisen kuumia lähteitä, joissa ei pääse ikävä kyllä käymään. Koska ne on niin vittun kuumia, että iho palaisi pois. Wonder what Japanese weddings are like. Näkyykö mun siluetti? Yeah. Näyttääks ihan? Peppu on tosiaan tunnettu näistä kuumista lähteistä ja niin kuin näkyy näitä höyrypilviä nousee aika joka puolelta. Siellä häämöttää Hells of Beppu. Katsotaan mitä me joudutaan maksamaan sisäänpääsystä, mut onneksi mun tyttöystävällä on rahaa. Tästä alkaa Tour of the Seven Jikoku. Mielenkiintoisen värinen tämä onsen. Joo, eli tässä on nyt taas sit yksi Peppun 7 helvetistä. Samanlainen tämmönen savevärinen pulputtava kuuma lähde, mihin ei saa mennä, mutta mitä pitää katsoa. Joten katsotaan nyt. Täällä on oikein kunnon muta-velli sekoitukset. Give me your best Shrek impression. Donkey! Oh. No niin, jatketaan matkaa. Picture and go. Jep. Seuraava. Camille kutsui tätä riippuuli. So do crocodiles like being in steam? Ho, aika mielenkiintoista. Ne vaan vähän sojottaa mihin sattoo. Nyt alkaa olemaan krokotiilikiintiö täynnä. The White Pond. Hell is so called for its blue-white colored boiling. Oli mennyt vähän turhaan lähellä sudenkoreita nyt kylpyy. Me tultiin vielä kattoo 6. Pepun helvetti. Tän sensaatiomaisen onsenin nimi on Chinoike Jikuko. Tää on tämmönen punertava kuuma lähde. Tää on viimeinen Tatsumaki Jikoku. Tää on geyser. Elikkä hot spring, mikä purskahtelee ja suihkuttelee. Meidän aika Peppussa alkaa oleen aika finaalissa. Seuraava steppi on kohti Matsuyamaa. Meidän pitää ottaa tosiaan se lautta tosta vähän matkan päästä. Se on vissiin noin tunnin matka. Palataan lautalla. Nyt ollaan matkalla tai lautalla kohti Misaki. Ja sitten Misakista ajetaan Matsuyamaan. Kiitos, jos olet vielä mukana tässä vaiheessa.
pieni pitstoppi matkalla Matsuyamaan. Tää on Shimonara Station. Tää kyseinen asema näkyy elokuvassa Henkien kätkemä Spirited Away. Matsuyamaan on saavuttu. Saadaan nyt oikein kunnon house tour. Siinä on meidän isäntä. Hello. Sieltä tuli meidän toinen. Täällä on pieni sisäänkäynti. Heillä on aika määrä pelejä. Nyt saavutaan meidän pienelle takapihalle. Itse majoitus. Alright, ihan ensiksi on keittiö, suht tilava. Ja heillä on ihan järkyttävä comic book kokoelma. Siinä on cutie. Nyt päästäänkin meidän pienelle terassille täältä. On pieni kattoterassi. Voidaan vetää aamukahvit mukavasti täällä. Mut joo, tämmönen pieni majapaikka. Aika eksentrinen, jos voi sanoa. Hienointa tässä oli se, että maksoi 18 € per naama yöltä. Eli ei rikottu pankkia tän kanssa. Nyt ollaan kotiuduttu Matsuyamaan. Ja käydään etsiä vähän jotain dinneriä. Tässä onkin muutama ravintola ja tuolla edes näkyykin sitten niin sanottu Market Street. Edessäni näkyy Doko Onsen. Silloin historiaa yli 1000 vuoden takaa, eli se on yksi Japanin vanhimmista onseneista. Ja tää main building tässä on ollut inspiraation myös esimerkiksi tässä Spirited Away -elokuvassa. Matsuyama on tosi tunnettu niiden appelsiineista. Ja täältä löytyy Market Streetillä tämmönen appelsiinimehun kokeilu. Laitettiin muutama eri. Ehkä makein oli oma suosikki. Ennen Awajiin lähtöä me tultiin vielä tsekkaamaan Matsuyama Castle, mihin me mennään tämmösen cable carin. Me mentiinkin tämmöiseen chairliftiin. Sitä ei ole ihan hirveän korkealla, koska ei meillä laitettu mitään valjaita ja kamera kädessä vaan. Ja menok, sanoo Ani Lennox. Siellä näkyy Matsuyama Castle. Aika kiva tää ympäristö. Täällä on tämmönen platformi tavallaan. Ihan kuin olisi joku pieni villake rakennettu niin tän ylös. Useita pieniä tommosia rakennuksia ja aika upeat näkymät. Jahas, nyt ollaan vähän tsekkaamassa linnan sisältöä. Aika paljon kertovaa historiaa ja vanhoja armoreja. Hei, pitkästä aikaa travel tipsi. Silloin kun menet Japaniin, niin ota sun parhaat sukat. Missä ei ole hirveästi reikiä. Koska täällä pitää ottaa aina kengät pois melkein kaikkialla. Wow, uusi armori. Mitä siellä näkyy? Ja näin on Matsuyama saatettu päätökseen. Seuraavaksi me tosiaan siirrytään Awajiin, joka on tässä samaisella saarella, mut muutama tunnin ajomatka ton noin
pohjoiseen päin. Joo, me otettiin pieni stoppi tässä. Keskellä ei mitään. Vedettiin tuolla noin meksikolaista ruokaa, takoja. Ja oli muuten ihan äärettömän hyvää. Vähän tekis mieli mennä uimaan, mutta ei ole ketään muut, niin onko tässä jotain pielessä? This is the typical Finnish man goes on vacation and it's slightly warmer. Must get in the ocean. Crazy Finnish man drowns in the ocean. Tota sinistä mainoskylttiä ei voi ignorat. Suomi-Finland perkele. Kyllä kun suomimies näkee, että jossain lukee sauna, niin sitä mennään katsomaan ja vähän potkimaan. Oi, rentoa, Winter Spices. Ei oo harviaa, mutta on vannesaunaa. Joo, ei ihmekään, että toi noin japanilaiset ei tykkää hirveästi tai on biitsi-ihmisiä. Tää on niinku ihan infeste, tää on täynnä rapuja ja kotiloja. Mihin sä katotkin, niin on jotain elämää. Ottakaa tätäkin esimerkiksi. Mikä tää niinku on? On se joku jellyfish, mut se on aika iso. Mä vähän kyllä pelottais mennä tonne. Suzuki on saapunut viimeiseen roadtrip-kohteeseen, nimittäin Awaji. Ja meillä on täällä Awaji majoituksena tänään yönä. Etupiha. Meillä on tämmönen pieni yhteinen keittiö, kahvila, dinner, aamupala, paikka. Jälleen kerran tämmönen suht perinteinen japanilainen huone, missä Camille tekee tutkimustyötä meidän tulevasta illallispaikasta. No, hienouksia meiltä löytyy täältä toki oma jääkaappi ja projektori, mutta tää oli suurin motivaattori itselleni tämän paikan valinnassa. Nimittäin oma pieni takapiha. Tässä mä varmaan juon sit illalla parit kylmät paikalliset, mikäli mä semmosia jostain löydän. Mä sain mitä toivoin. Täällä paikassa oli myytävänä paikallista Awaji Beer Red Ale. Jälleen kerran award winning omissa kirjoissa. Onks maistaa? Erittäin hyvää. Jep. Ja tänään on tosiaan tärkeä päivä. 27.5. Haluaisitko kertoa, mikä päivä se on? Vuosipäivä. Se on meidän number 2 vuosipäivä. Tai mä ainakin tykkään laskea siitä, kun meidän eka treffit oli 27.5.2023, niin nyt siitä on vierähtänyt 2 auringonkierrosta, kuun kierrosta, maapallon pyörähdystä. Ja me ollaan vieläkin yhdessä. Let's go. Camillen juoma. This is Kelpis Chochi. Se varmaan tuli kaiken selviksi. Mut joo, no niin, me nautetaan. Kamera lähtee nyt pois, adios. Joo, nyt ollaan täällä Awajissa. Tää on aika pieni yläpahanen. Ei oo kyllä ihan hirveästi ravintoloja auki. Ja sitten porukka näyttelee, kun ne näkee. On korkea henkilö tulee vastaan. Korkea valkoinen henkilö tulee vastaan. Eiköhän me joku paikka löydetä. Täältä näyttää Camillen ja mun vuosipäivän ruoan appetizerit. Update. Sirkat soittaa. Ihana rauha. Awajin paikalliset oluet. Piirakan ja minun vuosipäivä. Roadtrip on
aika pitkälti tulossa päätökseen. Viimeistä iltaa viedään. Eli joo, huomenna ajetaan Osakaa. Reilu tunnin ajomatka. Sitten siitä napataan luotijuna kohti Tokio, missä me vietetään yötä, jonka jälkeen meikäläinen lähtee kohti Hokkaidoa, Kushiroa, missä mä tosiaan asuin 2019 muutaman kuukauden ajan työharjoittelussa. Rakas tyttöystäväni Camille lähtee takaisin Suomen viileään kesään. Mikä oli reissun paras kohde? Miyajima tai Nara? Miyajima tai Nara, ne on varmaan itse asiassa tähän mennessä omatkin ykköset. Mikäs oli yksittäinen mieleen painuva hetki koko 2 viikon reissulta? Wagyu beef. Ja nämä kaikki löytyy kyllä mun videolta, nämä kaikki hetket. Että menkää katsomaan sinne. Kattokaa saman tien kaikki ne vanhatkin videot. Nyt heti. Maratoni, Oskari Heino YouTube-channel Maratoni. Kiitos, jos katsoit. That was such a shitty memory. It's just the first thing that like came to my head. Jälleen on yksi video saatettu päätökseen. Ja mun muistopankki kiittää. Tästä taustalla näkyy vielä vähän autoa. Saatiin se nyt palautettua tässä kunnossa, jos vakuutusyhtiö kysyy jotain. Kilometrit näkyy siinä yläkulmassa. Eroteltu hinta tuossa vasemmalla. Iso suositus autolle, jos haluat kiertää enemmän ja nähdä enemmän. Ota auto. Känninen kissapaita lähtee kohti Turkuun, Suomeen. Meikäläinen jatkaa tästä matkaa kohti Kushiroa, Hokkaidoa. Palataan Hokkaidossa. Clap you motherfucker. 見つけた